Siis ihan metallimusiikkia mä oon kuullut varmaan jo ehkä, mä en tiedä mikä sitten metalliksi lasketaan, mutta mä luulen, että koskakaan se olisi ala-asteella varmaan joo. Muistan, että yksi kaveri soitti Celtic Frostia muistaakseni, eikö se nyt ole aika metallia jo? Se on varmaan niinku eka bändi sinne, mitä mä oon kuullut, mutta varsinaisesti niinku heviähän mä nyt niinku kuuntelin tietenkin ala-asteella, mutta et sitten varmaan ekat, mitä mä oon kuullut, on varmaan sitten ehkä Stone, voisin ehkä sanoa näin. Ainakaan niinku mielikuvia. Muistat, että oli semmosia tyttöjä, ketkä, mä asun itse siis Lohjalla todellakin, niin oli jotain semmosia tyttöjä, ketkä oli Helsingistä, niin ne piirteli Stoneen logoa seiniä tälleen näin, ja sitten sitä kautta kun Stone, että mä luulen, että Stone ja Metallica on varmaan tullut aika niinku yhtä aikaa joskus, että mä niinku silleen voin sanoa, että se on niinku oikeasti muistan jopa. No, tämäkin on vähän sama juttu, että mikä lasketaan nyt huutolauluksi. Mutta voisi sanoa sitten, että ehkä ensimmäinen semmoinen huutolaulubändi, mistä dikkasin, niin varmaan oli sitten Sepultura. Yleisesti ottaen mä oon varmaan laulanut siis ihan ala-asteet lähtien jossain niin kuin lähes pakotettuna jossain koulun kevätjuhlissa ja joulujuhlissa, että sitten sain niinku siitä positiivista palautetta. Varmaan kehuvat kaikkia muitakin, mutta jotenkin se oli mulle semmoinen, että kun ihmiset niinku sanoo, että sä oot hyvä laulamaan, niin sitten haluan niinku itsekin uskoa siihen. Mutta siis ei mulla ole semmoista niinku intohimoa periaatteessa tuohon puhtaalla tyylillä laulamiseen ollut niinku oikeastaan varmaan tyyliin koskaan. Et enemmän se ollut sitten just silloin, kun alkoi tuo niinku rankempi metalli kiinnostaa, niin sitten kun eka death metal bändi pistettiin pystyyn joskus, kun mä olin lukion, olisiko mä ollut ekalla vai tokalla, eli semmoinen kuin 17-vuotias, niin silloin sitten tuli semmoinen into, että olisi kiva. Mä olin siis niin kuin rumpali alun perin, niin sitten ajattelin, että olisi ihan kiva niin kuin sitten ehkä olla just tuommoisessa death metal bändissä niin kuin laulajana. Et jostain kumman syystä mulla oli semmoinen olo, että mä ehkä osaisin niin kuin tehdä sitä. Eihän sitä alusta tietenkään osannut tehdä, mutta että kyllä se sitten vaan kun sitkeästi kaveritekaan reenailtiin musaa, niin sitten se jotenkin alkoi sieltä vaan niinku tulemaan. No kyllä mulla niinku toi Jörgen Sandström, toi Graven alkuperäinen laulaja, niin se on yksi semmoinen mun esikuva ehdottomasti. Ja sitten ehkä Barney Napalm Deathistä, niillä on niinku ehkä kujumat äänet tai semmoinen ääni, mikä niinku itseä niinku eniten miellyttää. Mä en tiedä, miten sitä nyt oikein kuvaisi silleen, että se on semmoinen niinku, se on ihan semmoinen pölyn imuri. Ja sitten ei semmoinen kahden niinku Slayer kireäkään myöskään, että se on jotenkin semmoinen niinku omaa korvaa miellyttää. Sitten tietenkin Xysman Janitor myöskin, niin omalla tavallaan ihan hemmetin hyvä örinä ääni. Että onhan noita niinku silleen, mä en ole ehkä ihan semmoisen niinku, nyt tietenkin nykyään se on hirveän laaja toi skaala tuossa örinä saudissa, mutta itse ehkä just, jos yksi pitäisi nimetä, niin kyllä se on se Jörgen varmaan, ketä on niin kuin number one. Joo, kyllä. Ja kyllä mä varmaan vasta niin kuin Amorphisin myötä on oppinut silleen, eikä mä sitä nyt ole, ei mulla vieläkään niin kuin mitään semmoista tiedostavaa tekniikkaa, että mitä se niinku tehdään, että kyllä mä nyt pystyn tekemään rundeja silleen, että mun ääni niinku pääosin säilyy jonkinnäköisessä kunnossa. Että kyllähän se ääni nyt on tietenkin erilainen sitten niinku loppurundista kuin niinku alkurundista, että kyllä se niinku jotain damagea sekin tuonne kurkkuun varmasti tekee, mutta kyllä se oli silleen ennen niin Amorphista, niin mitä oli niin jotain, jos oli vaikka treenit bändin kanssa, niin kyllä niin kuin seuraava päivänä oli ääni aika kähenä. Että ei välttämättä sattunut hirveästi, mutta että kyllä se niin kuin ääni lähtee. Että. Mut nykyään onneksi osaa, ehkä se on se joku tietty rentous tai semmoinen, että ei niin kuin yritä puskea liikaa. Ja sitten semmoinen, että vähän niin kuin yrittää pitää sitä asentoa jonkinnäköisenä, ettei ihan kiemurassa vedä lattialla. Niin ja ehkä sekin, että ymmärtää sen, että ihan joka ilta ei tarvitse antaa sitä 110%. Että se, että antaa semmoista tasasta 75%, ehkä se on niin kuin pitkää tähtää myös sitten yleisölläkin niin palkitsevampaa.
Jäimetä siis kyllä, mä luulen, että niin kuin, mitä tahansa teetkin, on sitten kitaran soittoa tai rumpujen soittoa tai vaikka jotain tikan heittoa, niin kyllähän se, niin kuin se rentous on tavallaan semmoinen, että sä niin kuin, oot tilanteen herra, niin sehän niin kuin, auttaa aika paljon. Että kyllä ihminen kuitenkin on semmoinen, että jos se jäykästi ja niin kuin väkisin puristaa, niin yleensä siitä ei tule kauhean hyvää. Siis pahin oli se eka jenkirundi, mikä oli mun eka niin kuin pitkä rundi ylipäätänsäkin, niin silloinhan meni kaikki ihan vitus. Mutta se on, siitäkin on vaikea sanoa, että mikä siihen johtuu, että kun sä lennät toiseen puolelle maailmaa ja sitten oot bussissa, missä on ilmastointi ja jenkeissä muutenkin joka paikassa on niin kuin ilmastointi, että se niin kuin ilman laatu sisällä varsinkin on hemmetin kuivaa ja sitten jos ei nuku moneen päivään ollenkaan, että on niin hermona tai saa unta, niin kaikki kuitenkin vaikuttaa kaikkeen. Että, ja sitten mullakin oli se, että kun mä lähdin siihen ekaan keikkaan, niin totta kai mulla oli semmoinen hirveä niin näytönhalu, koska oli ekat niin ulkomaan keikat ja tuli jengiä sinne. Niin totta kai siitä tulee semmoinen olo, niin kuin, että mä haluan näyttää, että mistä niin kanaa kusee, niin ei siinä niin kuin hyvin käy silloin. Toki vuosien myötä, kun on tullut sit itseluottamusta ja sitten tavallaan ymmärtää sen, että niin kuin rentouden kautta ja niin kuin semmoisen kautta niin kuin lähtee tekemään ja sitten myös ymmärtää sen, että joka ilta ei oikeasti pysty. Niin kuin, että joskus onnistuu ja joskus ei onnistu, että ei se sen kummallisempaa. Että vaikka tietenkin yritetään antamaan niin kuin paras show aina, niin pitää olla myöskin itselleen niin kuin armollinen siinä suhteessa, että yrittää tehdä niin kuin parhaansa pitkällä tähtäimellä. Että kyllä siihen, niin pitkällä juoksulla sitten tulee muutama ihan hyväkin keikka onneksi. Mutta, en mä tiedä, siis jos ihan rehellisiä ollaan, niin mä en varmaan ikinä pystyisi tekemään semmoista rundia, missä esimerkiksi soitettaisiin niin kuin 2 tuntia. Se olisi ehkä liikaa, että mulle tuo 90 minuuttia on aika semmoinen niin kuin maksimaalinen. Meilläkin on kuitenkin semmoinen, että meillä ei ole mitään niin kuin pidempiä taukoja, että meillä ei ole mitään instrumentti, ei ole mitään rumpusooloa tai kiipparisooloa, minkä aikana voisi mennä jonkin happiteltaan niin kuin imemään energiat niin kuin täyteen. Että se on niin kuin melkein silleen, että kun 4 haitsua lähtee ja keikka lähtee, niin sitten melkein vedetään putkeen se keikka, että se on niin kuin aika semmoista raskasta. On mun silleen rutiineita, että mä harrastan urheilua aika paljon koko elämäni aikana, jotenkin mä niin kuin haen siis ehkä sitä kautta, että mä ennen keikkaa, niin mä teen aika pitkänkin semmoisen, mä en tiedä, onko se sitten niin kuin ääntä varten varsin se, tai niin kuin hirveästi se lämmittely, että lähinnä ehkä koko kroppaa silleen, että on niin kuin venyttelen ja sitten teen ihan jotain, vähän nyt riippuu mikä on niin kuin meininki silleen rundilla, niin teen jotain punnerruksia ja hyppelyitä ja venyttelyitä ja sitten siinä samassa on vähän niin kuin hain niin kuin semmoista niin kuin ääntä pikkasen lämmittelen, juon vettä ja ehkä jotain kurkkukarkkia vähän, että saa semmoisen niin kuin olon, että ilma kiertää ja on niin kuin kroppaa niin kuin valmis ottamaan niin kuin sen pahoinpitelyä, mitä niin kuin tulossa on. Että kyllähän niin kuin tämmöistä musaa kun soittaa ja jos päätä heiluttelee, niin on silleenkin ihan tärkeää, että niin kuin niskat ja selkä niin kuin silleen vetreät, ettei ihan lähde kylmiltään niin kuin paukuttelemaan. Varsinkin kun ikä rupeaa olemaan, niin kyllä se on ihan kiva, että on niin kuin semmoinen olo, että on paikat lämpöisenä. Et jos sanotaan, että mun lämmittelyt niin kuin silleen kestää ehkä noin optimaalisi on semmoinen niin kuin on kiva olla kuin 1,5 tuntia ennen niin kuin keikkaa semmoinen tila, että saa rauhassa olla, että äänit omia juttuja, niin siitä semmoista varsinaista niin kuin äänen lämmittelyä saattaa ehkä olla joku 10 minuuttia. Et enimmäkseen on semmoista niin kuin itsessä psyykkaamista ja semmoista niin kuin punnertelua ja semmoista, että on hyvä niin kuin fiilis lähteä tekemään sitä keikkaa sitten. Ja sitten sen lisäksi, jos me ollaan esimerkiksi Euroopan rundilla tai jenkirundilla sille, että meillä on päivisin niin kuin vapaa-aikaa, sitten jonkun verran sitten bändin muiden jätkien kanssa saattaa käydä jossain pumppisalilla ja tehdä niin kuin kävelylenkkejä ja tämmöisiä. Että kyllä mä yritän niin kuin silleen, sen sijaan, että makasin niin kuin bussissa tai päkkärin silleen koko päivän pläräämässä tai älylaitetta, niin mä yritän niin kuin liikkua ja olla silleen aktiivinen, että se parantaa mun niin kuin mielenterveyttä ja semmoista yleistä niin kuin fiilistä todella paljon. Kyllähän ne mua varmaan ihan idioottina piti, että en mä usko, että se niin kuin ymmärsi millään tavalla. Ei me sitten mitenkään keskustelua, ei silloin mitään semmoista, en olisi ollut mitään erikoista, koska mä kuitenkin olin kuunnellut semmoista musiikkia jo, niin ei me oikeastaan mutsia faija, jos silleen mitenkään niin kuin
on, että totta kai niin kuin musaa kuunnellut, mutta ei kumpikaan sinänsä niin kuin harrastanut musiikkia enempää. Että, ei siinä, niin kuin. Tällä jos järjellä ajattelee, niin ei siinä mitään järkeä, ihan urpoa hommaa se on. No, mulla ei hirveästi ole vinkkejä, koska mä en tosiaan niin kuin osaa, että jos mun pitäisi sitä opettaa esimerkiksi niin kuin örisemään, niin en mä todennäköisesti mä en osaa sitä, koska en mä silleen laulun niin kuin fysiologiasta ymmärrä yhtään mitään. Härituskin tiedän, missä kohtaa niin kuin ihmisen kropassa niin kuin äänihuulet. Mutta kyllähän yleensäkin ottaen, jos miettii laulajaa, niin varmaankin pitää vaan niin kuin harjoitella ja sitten mun mielestä niin kuin rytmitaju on niin kuin tosi tärkeä myöskin. Että, onneksi suurimmalla osalla ihmiset on kuitenkin rytmitaju, että se on niin kuin tärkeä juttu. En mä tiedä itselle, kun mä tavallaan niin kuin ruumiin kautta niin kuin haen sitä, niin kyllä mä niin kuin sitä peräänkuuluttaisin, että jos sä haluat tavallaan olla sellainen energinen, niin mun mielestä silloin kannattaa olla fyysisesti niin kuin jonkinnäköisessä kunnossa. Että en nyt tarkoita, että pitäisi olla mikään hirveä niin kuin hirveän lihaksikas tai pystyisi pitää juoksemaan mitään maratonia tai mitään muutakaan, mutta silleen, itse ainakin koen niin, että jotta niin kuin pystyy ns. Tykittelemään, niin silloin pitää olla se kroppa niin kuin jollain tavalla niin kuin kuosissa ja silleen muutenkin se vireystaso on jonkunnäköinen, että silloin se niin kuin lähtee luontaisesti. Sitten jos on hirveän väsynyt ja muuta, niin sitten tulee helposti semmoisia, että niin kuin alkaa päätä särkemään ja niin kuin hengästyy ihan eri tavalla ja muuta. Että se mun niin kuin neuvo on se, että niin kuin kunnioittaa omaa niin kuin ruumistaan siinä määrin, että pitää sitten jonkunnäköistä huolta.